suorittamista. Täällä on kyllä otettu sitä oikein kunnon mättärät, koska täällä on kaikki ihan paskana. Joo. Tää on mennyt varmaan sitä pienemmästä granaatista vaan. Kato mitä reikiä siinä. Siinä on tullut vähän pienkaliberisia rynkyreikää ihan vittuna. Kirkko on säästynyt. Melkein. Siinä on tullut uudet ikkunat. Koirukin oli siellä ja tossa on mennyt hieno vanha talo kyllä paskaksi. Otin viimeksi suhteellisen paljon kuvia, sitä oli hieman hyvä perata niin. Ai saatana. On kyllä. Täällä on kyllä paljon tätä. Tiedätkö sä tää katutappelua, tiedätkö sä tuolta? Niin. Joo. Kadun yli ammuttu. Vittu, ei saa tää reissu. Ei kerkeä kuvaa Kyllä kaikkea, näitä kun tulee täällä on niin kyllä vitusti. Hieno, niin. Kato Arja, siinä on. Niin mä just katon. Visum. Oi. Tuolla on ihan vittu soseeks toi. Se on ollut joku virastotalo varmaan. Tai kunnantalo. Täällä on niin paljon kaikkea, ei kerkeä kuvata kaikkea. Täällä kirkko on suhteellisen ehjä. Niin. Tää on vittu nörkitappukirkko. Se on kokonaan ehjä. Sen voi sanoa erikoisjokko. Niin. Joo, on ollut vähän kiireiset tässä pari päivää. Ollaan siis, voinko mä siis sanoa se, että me ollaan Kramatorskissa? Voit. Niin, me ollaan Kramatorskissa ja on ollut siis ihan hell of a fucking ride. Eilen ajettiin siis tänne sit Poltavasta, oltiin siellä siis yksi yö. Ja oli enemmän reikää tiessä kuin tietä itsessään, että se oli ihan mielenkiintoinen reissu se. Ja juteltiin eilen tämmöisen tiedusteluupseerin kanssa ja ollaan nyt valmisteltu koulutusta ja ollaan menossa tuossa yhden tiimin kanssa kouluttamaan sitten erikoisjoukkoja. Ja meillä on eka kertaa omat miinaharavat ja omat miinasetit mukana, mikä on ihan sikahauskaa ja jännittävää. Ollaan about 25 kilsaa etulinjasta ja ei ole kuulunut siis mitään taisteluääniä tai mitään tällaista. Tietysti rikkonaisia taloja näkyy jonkun verran, mutta ei ole kuultu mitään ohjusten ääniä tai muita taisteluääniä. Ja, ilmahälytyksiä on koko ajan. Alun perin ohje oli, että pitää mennä ilmasuojaan, kun tulee ilmahälytys, mutta ei olla nyt sit kuitenkaan kertaakaan menty, kun näitä tulee niin paljon, että saataisiin olla koko ajan ilmasuojassa, niin ei siinä ole mitään järkeä. Mutta täällä me nyt ajellaan Kramatorskissa. Näin. Onks Antilla jotain kommentteja? Mä säädin tässä navigaattoria, mutta ei mitään. Siis odotan innoittaa. Meillä on paljon täällä lupaavia kontakteja, mitä kaikkea on tulossa. Mikäs nyt? Oho. Siinä oli road situation. Road is road. There was a road situation, so... Niin, mitä Antti olit vielä sanomassa? Niin, että paljon kaikkea mielenkiintoista tulossa. Erilaisia erikoisjoukkoja, koulutuksia ja muuta. Ja Census Plans. Eli tässä on nyt kyseessä siis se, että meillä on vähän näiden vähän liian hienot autot, että he ei uskalla ajattaa meitä nyt sitä tietä, minne me oltaisiin menossa, niin he ottavat vielä toisen oman autonsa, jotta sitten meidät voidaan heitellä niin kuin heittokuljetuksilla sitten loppupätkä, mikä on ihan mielenkiintoista, koska me ollaan ajettu siis ihan vitun shitty roads. Et esimerkiksi tämä aikaisempi reissun paikka oli sellainen siis saatanan hellhole, että sielläkin nämä autot pärjäs, mutta ymmärretään. Mutta onko vielä jotakin, mitä ei ole muistettu sanoa alkumatkasta? Ei. Se oli mielenkiintoinen se tiedusteluupseeri, mitä se kertoo, että miten ne spottaa droneja tuolla ja mitä ne tekee niille droneille. Ja kaikkea yksityiskohtia tuli paljon, että paljon täällä taas aina oppii. Se on täällä niinku parasta, että täällä oppii melkein enemmän kuin mitä opettaa. Liftoffi. Joo, täällä on tämmönen aika syvä ura tässä keskellä tietä, että tällaista tietä ajetaan täällä tällaisella pikkukolfilla. Pohja raapii koko ajan vittu maata. Tunnelma on katossa.
noi ajaa varmaan tän pois täältä. Ei totta, mä täällä Oi. No tämähän oli menossa öljynvaihto joka tapauksessa. Niin oli. No mutta öljypohja vaihtaa pikkusen vähän niinku... Niin, mutta kato Se vaihtuu itsestään. Niin, kato helpottaa, kun ei tarvitse vaihtaa öljyä. Ei tarvii proppua avata edes. Niin. Mikä proppu on jäänyt tänne? Proppu on täällä. Ottamaan uuden. Ja uusilla jengoilla. Tämä menee oikein nätisti. Just näin. Tarkoitus on just se nimenomaan. Mä laitan yhden semmosen, mikä on ihan vaan pinnalla ja sen alla on. Ja kaivetaan vaan se. Laitaanko tähän heti alkuun vai? Tuolla on rintamalohko, yksi rintamalohkoista. Tuolla palaa, tuolla rinteessä. Tänne ammutaan koko ajan tykillä ja konekiväärillä ja kaikkea sellaista. Ja me ollaan täällä koulut taas. Tuolta tulee koko ajan pauketta tuolta. Tuoltakin. Että niin, tuolla on rintama. Tuolta kuuluu kans pauketta. Että niin. Ja täällä me koulutetaan. Että ihan mielenkiintoista tulee kyllä. No niin, koulutus suoritettu. Oltiin aika siis on tonne rintamalle varmaan se joku 20 kilsaa, ehkä 15 tai jotain. Mutta kuulu tänne koulutusalueelle kyllä noin tykistötulen äänet ja vähän, oliko se joku konekivääri vai? Konetykin ääni ja kaikenlaista tällaista. Ja nähtiin tuolla vähän tommosia pöllähdyksiä tuolla maisemassa ja nyt ollaan lähdössä menee täältä. Ja huomenna ehkä, en tiedä mitä porukkaa koulutetaan. Mutta voi olla sellainen, että mennään oikeasti sellaiselle alueelle kouluttaa, missä on se riski, että sinne ammutaan. Mutta on myös vaihtoehto, että mennään kouluttaa sit niinku erikoisjoukkoja tai siis tiettyä prikaatia, mutta ei tiedä vielä, että kumpaan mennään kouluttaa. Saatiin koulutuskollegoilta vähän noita inerttejä, mitä voidaan käyttää meidän koulutuksissa, which is very nice. Ja ootan kyllä innolla, mitä vielä tänään ja huomenna tapahtuu. Tää tie on siis aivan käsittämättömän huonossa kunnossa. Ja vaihdettiin nyt autoa tällaiseen vanhempaan maasturiin, missä on takajouset ihan lopussa. Niin täältä nyt sitten koitetaan selviytyä. Onko Antilla jotakin, mitä haluat sanoa? Ei, oli kyllä erittäin laadukasta. Niin oli koulutettava joukkokin, että oli erikoisjoukkoja koulutettavana. Mutta olivat todella tyytyväisiä ja pitivät hyvänä koulutuksena. Että kyllä Suomen armeijassa osataan. No niin, ja nyt sitten jatketaan kohti tonne safe housea ja illalla ehkä sitten vielä syömään ja näin tällaista. Me yritän tässä rakentaa sidettä näille tämän yhden Stray Catsin kanssa täällä. Mä annoin sille ruokaa, se ei uskalta tulla kauhean lähelle. Mutta me tässä rakennetaan yhdessä bondia, se kuitenkin tuli tuolta tien toiselta puolelta, kun se näki mut, niin mä annan sille vähän ruokaa. Jos vaikka pääsis ihan silittään sitä. Siinä. Pieni ihana kissa. Hyvää huomenta Kramatorskista. Tänään lähdetään tässä kouluttaa. On vissiin sama porukka kuin eilen. Ehkä. Mutta ei mennäkään lähemmäksi. Tai sinne, minne piti mennä kouluttaa. Tai oli eilen vaihtoehtona mennä siis tänään kouluttamaan yhdelle ampumaradalle, minne sitten aika ajoin venäläiset on myös tulittanut, niin ei olla sit menossa tänään sinne. Mikä on mun mielestä tosi hyvä juttu. Me mennään aika lähelle sitä paikkaa, missä me oltiin eilen.
ja koulutetaan tänään vähän erilaisia juttuja. Ja eiköhän se mene ihan hyvin. Ja eilen käytiin syömässä illalla burgerpaikassa, missä ne burgerit oli niinku mun pään kokoisia. Tai niinku ihan vitun isoja burgereita. En mä jaksanut syödä kokonaan. Ja mä oon noita kissoja nyt, mitä tässä talossa on, niin on ruokkinut. Niin mä löysin eilen niiden kodin, tai yksi niistä kissoista tuli näyttää mulle, missä sen pennut on. Niin mä nyt sit illalla vein niille vettä ja vähän enemmän ruokaa. Ja mietin vaan, että toi on niin jotenkin surullista, että täällä on niin paljon noita kulkukissoja. Mut niistä on kyllä pidetty hyvää huolta, että tuolla niinku ulkona näkyy tosi paljon vesiastioita ja ruokakippoja, mitä niille on jätetty, että en varmasti ole ainoa, joka niitä on ruokkinut. Mutta eilen kyllä oikeasti oli vähän semmoinen niinku jännä fiilis, että ihan kun oikeasti ollaan menossa niinku alueelle kouluttaa, mihin venäläiset aika ajoin oikeasti ampuu, mikä on ihan oikeasti venäläisten target-listalla, siis ihan oikeasti, niin oli semmoinen, että en mä kyllä vittu lähde tonne. Eikä niinku, että tavallaan mä oon niinku tosi helpottunut, että meidän niinku koulutuskohde vaihtui, tai koulutuspaikka vaihtui. Vaikka olisi se ollut kiinnostavaa, totta kai, mutta en mä niinku oo ihan niinku... Mulla on kyllä elämän halua vielä toistaiseksi. Et näin. Onneksi nyt kerkesi taas kuvata jotain klippiä. Tää on ollut aika erikoinen reissu, pakko myöntää. Pakko saada niinku tuollaisesta pikkukaupungin kiskobussista, kun täällä on ihan sota ja kaikki niinku kiskot ihan hiekas, niin silti menee. Silti menee! Saatana kiskopussi. Vitsi. Vitsi miten siistiä. Tuolla menee sähkölinja ja yksi puu osuu siihen sähkölinjaan. Mikä on ihan hauska sinällään, että me rakennetaan meidän harjoitusrata tähän. Että ihan mielenkiintoisia elementtejä aina välillä. No niin, huomenta taas täältä. Ollaan lähdössä taas kouluttaa. Tänään mennään kaksisteen, kun yksi toinen porukka varasti meidän toisen apukouluttajan. Ei varastanut, me tarjottiin, että voi ottaa ton meidän toisen apukouluttajan, koska se olisi muuten mennyt kouluttaan yksin. Ja me ollaan nyt sitten menossa kouluttaa sitä, mitä me ollaan tehty aikaisemminkin, eli tyyliin niin kuin näitä raivaus- ja pioneerijuttuja eri alueelle vaan. Samaa porukkaa edelleen. Huomenna onkin sitten jo eri porukka taas. Ja, Silleen poikkeuksellista, että me saatiin vetää samaa porukkaa 3 päivää. Ja ensin sanoi, että 1 päivä koulutussa on käy, mutta sitten ne itse pyysivät, että tulisitteko vielä huomenna ja tulisitteko vielä ylihuomennakin. Ja nyt sitten ollaan niin, että ilmeisen onnistunutta tai tyytyväisiä ovat olleet koulutukseen. Joo, se on ollut kiva ja tosi ihana huomata ja ihan positiivisin mielin taas lähdetään kouluttaa. Tää on ollut kyllä tosi erikoinen reissu, että jos no aikaisemmilla on ollut helppo löytää hetkiä milloin kuvata näitä klippejä, niin nyt ei ole kyllä ollut. Tai niinku, et ei oikein tiedä, että mitä voi sanoa tai mitä kannattaa sanoa. Ja se on ollut hankalaa tällä reissulla, kun ollaan sellaisella alueella, että täällä voi näkyä ja kuulua asioita, joita ei ehkä videolle olisi hyvä jättää. No se mikä täällä niin kuin eniten näkyy on se, että ollaan sen verran lähellä etulinjaa, että tännekin on isketty. Ja täällä on niin kuin ohjuksen ja droonien muiden jälkiä. On sortuneita taloja on paljon enemmän. Ja tämän tyyppisiä asioita on. Tuolla koulutuspaikoilla ja muilla missä ollaan, niin kuuluu tykkien ammuskelun äänet ja muut vastaavat. Ja jopa nähtiin tuossa helikoptereitakin, jotka lensi ihan suoraan pään yli ja aivan puulatvoja viistäen ja semmosia niinku todella
tavallaan semmosia juttuja, mitä ei tule näkemään missään muualla, niin ollaan nähty kyllä tässä ja koettu. Ja tietysti se luo aina semmoinen oman jännitteen siihen omaan tekemiseen, että ollaan, vaikka ollaan teknisesti kaukana, mutta niinku sotateknisesti etulinjasta, mutta silti me ollaan kuitenkin niinku, ihan niinku kohtuu lähellä. Sellaista. Me päästiin kouluttaa tällaiseen romahtaneeseen rakennukseen. Mä en uskalla ihan hirveästi exploraa, tuolla on joku kellari. On tää niinku osittain siivottu tonne taaksepäin ja aiotaan tehdä sitten. Ja tää on tosi mielenkiintoinen ympäristö. Tää on ollut ainakin muutaman kerroksinen talo. Täällä on ihan vittuna tätä kaikkea romua. Ja kaikkea tuolla pihalla on hirveet kasat Tää on aika jännä paikka. Jos olisin Urban Explorer, olisin tosi innoissani. Mut mua lähinnä pelottaa, kun toi on siis tuommoista ihan raplea ja kaikki. Tonne ei kyllä todellakaan uskalla lähteä katsoa mitä siellä on. Ja niin tosta pääsis ylös, jos olisi enää mitään mihin kiivetään. Sitten täällä on kaikkia autoromuja ja kaikkea. Tää on ollut varmaan vanha juna-asema, junavarasto tai joku rahtikeskus tai joku vastaava, koska tuolla menee junarata. Mut aika creepy paikka kyllä. Ja apua, mä löysin muuten kuolleen ketun täältä. Tossa on kuollut kettu. Tossa on vähän rautalankaa. Ja tuolla on ilmeisesti ehkä, kun mä en näe tonne ton paremmin, enkä todellakaan ole menossa. Niin tossa on tommonen pyöreä muoto, ympyrämuotoinen, niin toi voisi olla joku kuori jostakin ehkä. Mut tää on kyllä siivottu tää paikka, että täällä ei pitäisi olla enää mitään sellaista meille vaarallista, mutta kuollut kettu. Jaiks. Täälläkin menee portaat. En astu tohon. Ovi. Kattokaa miten kauniit laatat täällä on ollut. Beautiful. Door. One step there. Vessat. Siis kattokaa miten kaunista täällä on ollut sillä. Siis nämä laatat. Ihan helvetin kauniit laatat. Nythän tää on tietysti spreijattu täyteen ja beautiful place. Tosi kaunis paikka. Tää on varmaan, en tiedä kyllä. Täällä on varmaan ollut joku. En kyllä tiedä, uskallanko mennä tonne. En kyllä välttämättä. Tossa on ainakin vessaa ja semmoista. Joo.